kuoroon. Sieltä lähtee Harvey hakemaan Sainz juniorista ohitusta ja kääntää siihen. No tämä menee Harvin piikkiin mun mielestä, mutta aika kovaa osuu. Ja silloin kun osutaan, niin silloin se just näyttää vasta siinä kohtaa, että kuinka kovaa näilläkin autoilla mennään. Niin, toi on nyt kumpi siinä käänsi ja mihin suuntaan, että en mä sanokaan itse asiassa yhtään mitään, että vai alkoiko Sainz vähän painamaan siinä Harvia ja sitten pyörät osu yhteen, mutta kovaa se on vääntö, kun nämä nuoret kaverit taistelee paikasta auringossa ja onneksi näissäkin autoissa noin turvahommat on tänä päivänä otettu hyvin huomioon, mutta kyllä harvoin näkee tämän näköistä jälkeä, että sieltä lähtee niin kuin vaihdelaatikoinen päivineen, niin koko takaosa irti.